Hey. Hey. Das soll jetzt mal auf die Bauer berühren. Da muss ich losgehen. Mä tässä kymmentänään syömään töiden jälkeen. Syömään? Mm. Kuka? Ah, niin sit me. Mm. Töiden jälkeen. No. Joo. Mennään. Mä odotan sua mun auton luona, niin sitten. Sopivalla mainio. Joo. Hei hei. Ei. Kiperissäkin tilanteissa. No, jos tykkäsit. On toi ihan kiva, mutta joo, siis periaatteessa ihan ok, mutta että eikö tällainen looseri niinku mun mielestä se ainakin halveeraa yritysasiakkaita? Eihän niissä autoissa edes tommosia tarroja. Ei oo, ei. Joo, se siis oli se aika hidas. Varauspalvelu, hyvää päivää. Korjattakaa autonne! Tähän, että sais kiinni ja setana! Onko Hertzillä? Hertz, varauspalvelu. Nopea ja vaivaton. Kyllä tähän mun mielestä pitäisi saada informaatiota lisää. Asiaa. Eihän sitä edes tehty millekään kohderyhmille. No ei, ja sitten kun asioita on paljon, niin esimerkiksi 24 tunnin tiepalvelu. Missä se oli? Ei missään. Mä nyt luulen, että tää taisi mennä uusiksi. Mikä siellä nyt on? Auto ei käynnisty. No mä arvon. Uudelleen. Ota hetki. No niin, nyt. Pyöritä. No niin, hyvä. Se käy.
palvelu. Kuinka voin auttaa? No niin, paperit on kunnossa ja turvallista matkaa. Kiitoksia. Hertz, 24 tunnin tiepalvelu. No niin, siinä on tämä vanhan kunnon tilanne, että mies menee auttamaan naista ja sitten jää itse siihen. Etäkö ne ollut ollenkaan sellainen, mitä meillä oli mielessä? Ei, ei tästäkään tuo vuokraamisen helppous mitenkään ilmi. Eihän niillä ole tommosia vaatteita, kun ne tuo niitä autoja. Siis mun mielestä tuossa auton olisi pitänyt olla semmoinen uudempi farmarimalli. Joo, farmari nimenomaan ja perhearvoja. Ne on niinku, se on päivän sana. Siellä oli lopussa nimellä. Joo, hän oli tässä teille tämmönen keskiluokan auto varattu. Kävisikö sellainen, että otettaisiin kaksi autoa? Kaksi autoa. Tottahan toki, että tässä olisi vapaana vaikka tämmönen farmerimallinen. Niin, niin käy. Passa, joo. Hyvä. Ho, ho, ho. Nää on hieno. Hieno. No, joo. Ei pääsepä sinne tuohon. Poika. Ei. Hertz, ratkaisu moneen pulmaan. Ei. Kato. Itse asiassa tossa kun me tultiin tänne palaveriin, niin me siis juteltiin... Niin tuohon täytyy ottaa ihan toisenlainen asia. Meillä olisi itse asiassa muutama sairaan hyvä idea. Joo, siis ensinnäkin toi Hertzin logo pitäisi olla ruudussa ihan sairaan isona ja koko ajan. Ja nettiosoite tietenkin. Ja Gold Club. Niin ja sit se 24 tunnin tiepalvelu. Niin ja 2 tunnin Friesel. Joo ja sitten hei musa, sen pitää olla mahtipontista. Ja ilotulitusta siihen. Ja kaiken näköisiä autoja pitäisi olla farmareita. Autoja ja sitten firman toimista pitää näkyä. Nyt on hyvä juttu. Se on siinä. Tää nyt alkaa tulla. Hey babe, what's up?